nyt pääsee Laine hyvässä paikassa palloon. Pystyy pelaamaan vielä siihen Arsalolle. Arsalo, nyt olisi vetopaikka. Sen pystyy kuitenkin Silander blokkaamaan. Diaye. Laidalta löytyy Kingsley Ofori. Ofori. Arsalo, Hannola. Hannola boksiin. Sieltä löytyy Fati, mutta Fati on kuitenkin ehtinyt paitsion puolelle. Aranen painaa perään. Rönkkö. Hänen avauksensa tulee Bob Armahille. Nyt on SJK:lla puolestaan lupaavan näköinen hyökkäykseen lähtö. Hannola, Hannolan laukaus ja siinä on ottelun avausmaali. Se on Pyry Hannola, joka pistää pallon verkkoon ja lukemat 1-0. Ottelun alussa pystyi Rollon pojat antamaan aika hyvin painetta SJK:lle, mutta nyt koko ajan alkaa tiloja löytyä enemmän ja enemmän. Ja rangaistuspotku tästä tilanteesta. Hakemaan tästä jo illan toista osumaansa. Hannola laukoo kuitenkin ohi. Ei onnistu Pyry Hannola nyt tästä rankkarista. Jälleen Diaye nousee, kun hänelle annetaan tilaa. Armah hakee keskitystä. Ja se tulee mukavasti sinne taustalle. Ja numerot 2-0. Babacar Fati maalin tekijänä. Nopeasti pistettiin tätä kulmaa liikenteeseen ja sitten Rönkkö siellä vähän huitoo tyhjää. Laine pääsee nyt vaarallisessa paikassa riistoon, pelaa Hannolalle. Hannola, Laine laukoo, mutta laukoo kuitenkin niukasti maalin ohi. Boksissa ja siitä pistettiin pallo pilkulle, mutta Hannolan laukaus suuntautuu ohi maaliin. Nyt Hannola tarjoilee siihen Oforille. Ofori kääntää keskustaan, ei pysty kuitenkaan löytämään sieltä omia. Laine hyvin liikkuu pallo nyt pelaajalta toiselle. Paananen, Hannola. Armah pelaa Oforille, joka keskittää sinne taustalle. Sieltä tulee myöskin pusku. Nyt lähtee Ofori sitten haastamaan. Pelaa siihen boksiin, mutta ei saa Paananen ihan kunnon ensimmäistä kosketusta palloon tuossa tilanteessa. Nopeasti jälleen onnistuu SJK riistossa. Paananen, olisiko nyt Paanasen paikka? Paananen kikkailee sieltä vielä ja lopulta pallo pomppii verkkoon ja SJK siirtyy tässä kamppailussa jo 3 maalin karkumatkalle. Se on Simo Majander, joka on se epäonnen soturi. Ehdottomasti kuitenkin tässä toiveena vielä olisi, että Ropo pystyisi kotiyleisölleen esimerkiksi yhden maalin tarjoamaan. Nyt tulee kuitenkin Lauri Laine. Laine vieläkö syöttää Paanaselle? Syöttää ja siinä on ottelun 4. osuma. Ja nyt tämä maali, se merkitään varmasti Kasper Paanaselle. Jälleen sama kaksikko siellä asialla. Fati hyvin löytää Hannolan, Hannola löytää Laineen, Laine yrittää jälleen tarjolla Paanaselle ja siinä myöskin onnistuu pikku onnenkantamoinen toki siinä, että pallo pomppii lopulta siihen myöskin penkiltä. Jari Hietanen toimii Rollopoikien päävalmentajana ja nyt sitä liikettä sitten tulee boksiin ja siinä on paikka, sen pystyy kuitenkin Riihimäki vielä torjumaan, mutta loistava paikka nyt Ropolla kaventaa lukemat 1-5. Fati pelaa rohkeasti.
Sitten tulee Paanaselle menetys ja tässä on seuraava paikka ja kulmapotku saa samalla vähän osumaa sinne jalkaa vai onko siellä kramppi? Lahdenmäki könyää sieltä vielä kentän puolelle. Tästä hyökkäyksestä ei kuitenkaan valmista tule. Kemppainen uudestaan. Kemppainen pelaa siihen keskustaan. Sitten Oforin keskitys ja se lopulta pomppii verkkoon. Näin siirtyy SJK 6-0 johtoon tässä kamppailussa. Otto Kemppainen maalin tekijänä sieltä. Näin pelaa sitten Kunnari eteenpäin. Pallo tulee vielä siihen Luirolle. Luiro menee nurin ja pilli ei soi. Kovaa taistelua. Luiro vääntää siellä vielä ja pystyy ottamaan pallon ainakin hetkellisesti haltuunsa, mutta lopulta sen Paananen nappaa ja sitten lähtee Laine eteenpäin. Laineilla nopeutta riittää ja tästä on pakko tulla rankkari. Ja rangaistuspotku siitä myöskin tulee. Punainen kortti nousee. Sen ottaa Pekka Silander ja kyllä se menee Miettuselta oikein. Ei siinä mielestäni ollut Satu Miettusella vaihtoehtoja. Pyry Hannola avausjaksolla epäonnistui, mutta mitä tekee Diaye? Pienet harhautukset ja Diaye laittaa pallon varmasti verkkoon. Ei sieltä kuitenkaan omia tavoita. Ja sieltä sitten Rönkkö poimii pallon. Ei pysty lopulta ohittamaan Kemppaista. Rahe Paanaselle. Paanasellakin olisi saumat tässä hattu temppuun. Laine Paananen ja siinä se paikka on, mutta Paanasen laukaus nousee kuitenkin yli maalin. Luiroakin ainakin jossain vaiheessa pidettiin suurena lupauksena. Katsotaan sitten tämä, kun SJK iskee jo 8. osuman. Otto Kemppainen jälleen siellä. Kyllä tässä tietysti koko ajan, mitä pidemmälle ottelu eteni, niin SJK pudotti rollonpojat kyydistä.